Helsingin Jokerit ei ole jääkiekon KHL-sirkuksessa enää yhden tempun poni. Pudotuspelien avauskierroksella Jokerit rullasi 4 kentällä, mutta jatkopaikan ratkaisi kauteen sopivasti Eeli Tolvanen. Hän viimeisteli 5. ottelussa 2 maalia, joilla irtosi 2-1 voitto jatkoerässä. Jokerien GM Jari Kurri tietää maalintekijän roolin vaatimukset, ja Tolvasen menestys ei tullut yllätyksenä. Taustalla on lahjakkuutta, mutta työmäärä laukauksen hiomiseksi on ollut kova. Hän haluaa ratkaista ja hakee rohkeasti ratkaisuja. Kurri tuumi Moskovan TSSKA:ta vastaan pelattavan länsilohkon välieräsarjan alla. Ratkaisuja Jokerit ja maajoukkue ovatkin saaneet. Tolvanen iski KHL:n runkosarjassa 19 maalia ja jakoi Jokerien maalipörssin ykkössijan Niklas Jensenin kanssa. Pudotuspelissä on syntynyt 5 täysosumaa yhtä monessa ottelussa, laukaus lähtee nopeasti, on terävä ja tarkka. Maalivahdille tuollainen on hankala, Kurri kertoi, maalintekijän roolilla on raaka kääntöpuoli, yleisön huomio kiinnittyy pelaajaan myös huonoina aikoina. Marras, joulu ja tammikuussa Tolvanen jäi maaleitta 18 KHL-ottelussa peräkkäin ja osui nuorten MM-kilpailuissa vain kerran, isoja steppejä. Kurri koki ensimmäisellä NHL-kaudellaan 17 peräkkäisen maalittoman ottelun jakson, mutta hänen ei 37 vuotta myöhemmin tarvinnut neuvoa Tolvasta, annoimme hänen rauhassa selvittää tilanteen. Hänellä on ollut kiireinen vuosi, viime kausi jatkui Pohjois-Amerikassa pitkään, sitten tuli NHL-varaus ja reissaamista Euroopan sekä Pohjois-Amerikan välillä, Kurri selvensi, KHL:n runkosarja alkoi jo elokuussa. Kauteen on mahtunut myös maajoukkuepelejä. Eelillä ei ole ollut hengähdystaukoa, kyseessä on onneksi nuori pelaaja, jolla riittää intoa. Kehitettävääkin on, kuten muillakin nuorilla, luisteluvauhdissa ja voimassa on parannettavaa ja siinä, että pelaaminen säilyy tasaisen hyvänä koko ajan. Nuori kaveri on ottanut isoja steppejä, ei farmikomennusta. Tolvanen lähti Pohjois-Amerikkaan vain 16-vuotiaana ja hyppäsi paluunsa jälkeen Euroopan kovimpaan sarjaan ilman kokemusta miesten peleistä. Meillä oli ennen kauden alkamista näkemys, että Eelille on paikka joukkueessa. Moni spekuloi, että missä hän pelaa, kun meille ei mahtuisi ja liigaan ei voi mennä, Kurri tuumi. Tolvanen oli olympialaisissa Suomen paras pistemies ja maalintekijä. Tolvasen ja puolustaja Sami Lepistön pudotuspelissä 0-5 yhteispeli on ollut tehokasta Jokereissa ja maajoukkuessa. KHL:n pudotuspelissä Jokerien syömähampaisiin ovat lukeutuneet myös esimerkiksi Olli Palola 4-1 ja Pekka Jormakka 2-3-4. Ketjua on vahvuutemme pudotuspelissä, joissa pelataan hullulla rytmillä. Kurri viittasi tiukkaan ottelutahtiin ja laajaan pelaajamateriaaliin.